Ei morjesta, vois pikkupätkä Amnesian pelata custom storya, kun nyt toi Diablo ei pysty pelaamaan ja mä pääsin sen muutenkin läpi. Ja siinä odotellaan sitä Max Paynea kolmosta saadaan, niin vois tämmösen pikkupätkän tätä tehdä. The Warhibin kielletty linnake. Tekijä Humalation. Tämä on kuten meidän miniskenaario. Joku on 14 mekaninen ja tää on joku tyyppi. Joku modaaja, joka ei ole kovin ammattilainen, mitä luin hänen kirjoituksestaan, mutta on tehnyt tämmösen pikku tarinan. You woke up unknown castle, you must escape quickly before darkness will kill you. Ja siinä oli ytimikäs tarina. En oo tätä Amnesia juuri pelannut ollenkaan, mä oon vaan muutama custom story ja pääjoona mä jätin siksi. Siksi en oikein tämmöisistä peleistä hirveesti välitä. Että mitä tästä tulee. Mä heti heilut. Okei, se oli semmonen. Tyyppi ilmeisesti heräsi sängystä painajaisen kourissa ja... heti kuiskailui. Ja mitä tyyppis kyykyssä, eikä tässä mitään kyykkynappia. Ei ehkä mä... ja mitä tää kaappi on näin korkea? Aha, okei, olikin kyykys vai? Tää. Ja emme, ihan sama. Ihan sama. Tinderboxa ja... Tinderboxa ja... tarpeellisia. Siinä sytytetään valoja. Mulle ei tietenkään lyhtyy. Ei mulle mitään. Miksi mä oon bensaat noin paljon? No. Let there be light. Ei on tää tökkis tää peli vähän. Peli, älä tökki. Ei tuhlata näitä. Eikä mä oisin nähnyt tän kentä. En tiiä. Mitä täällä on? Lisää tintoja. Ote. Welcome stranger to my castle. My name is Derek. Remember me. Ja who you came here? This is forbidden castle. No one enters here. Nobody. Now get out of here. No, siinä oli ytimekäs tarina. Tää tyyppi ei hirveästi näköjään jaksanut kirjoitella. Ah, mitä täällä? Sanity potion. No, itselläkin olisi käyttöä semmoisella. Fuck, something block in this door. That door. Mitä on? Jaanko mä oisin nähnyt tän kentä? En tiiä. Että me saadaan pelästä. Olis kiva itsekin osaa tehdä tämmösiä. Siinä haarniska tyyppi mä oon sun pää irti. En mä saa sitä irti otettu. Ihan tyhmä. Aa, kato tää. No, olipa hirveä. Putsle. Luulen, että mä en ole hirveän kiertotien tekemään, mutta enpä joutunutko. Noin, mitä täältä löytyy? Ovi aukesi. Tässä ei taida lyhtyä tarvii ollenkaan, mä tekin luulen. Luulen, että onkohan tää kenttä sitten täysin valoisa. Vähän shiftii painan pohjaan, menee nopeampi. Piano. Siis kiva soitella. Yhtä. Eiku, mikä maljakkoks sä oot? Pups. Miten ne jotkut pyörittelee näitä? Mä en osaa. Mene sä sinne. Maljakko. Keltainen patsas. Katsoinko mä nää kaapit? En mä tainu. Nothing. Mitäs tää? Siinä on koira. Lautane. Ota se lautane. Joo, älä ota. Onko se lautane, jos rikki? Näytti vähän särröinen oleva. Mitä täällä on? Lisää lautasia. Ja sit ei lautasia. It's locked. Aha, okei. Okay. Avain.
Tää näyttää aika yksinkertaiselta. Vaikka tänne. Kohta tulee... Oh my god, you're joking right. Mitä se valukas, onko se paha? Damn, I must find another key. Ja kuinka monta vain tää kaipaa? Tää vesihirviö. Perkele, mene pois. Ei just. Mateo Monster. Mitä mä en ole. Ehkä en päästä eroon siitä mörrosta. Olisi ihan kiva yksin peskittyä vesihirviä vastaan päästäkseen sen, mutta mä siis sovin tuohon. Se varmaan sopii tänne. Niin olisi yksin peskiä vasta vesihirviä kokeilla, mutta se on vähän vaikeampi, mutta tuossapa pientä kokeilua oli, niin tässä piti tehdä näin. No. Mitä? Mihin sä vaan katos? Ah, katos se sopii siihen. Unohdin, että tässä pitää erikseen klikata, että avain menee semmin automaattisesti lisään, mutta ei mitään. Aha. Your sand is danger, silloin. Se oli liikkaa se teksti, otti aivoihin. Se on varsin ymmärrettävä. Mä otin, että se nousee mun pysty. Pekkele. Not here. Mä kuolen varmaan. Oi. Kauas. Oppi piilon. Apua. Suli ovi. Kuva. Mä oon vittu. Älä tuu tänne. Ei oo hauskaa tää peli. Mene pois. Tällä ei näköi toimi tämmöinen tapa. Hei hirviö. Et mä juosta sua. Jostain sitten. Josta. Pakoon. Mä oon käynyt aikaisemminkin näin musiikkimukaan ja päällä vaikka hirviötä missä. Ei nyt tässä käynyt vasta. No mä avasin tuon. Mä toistaa vaita. Ui! Pelästy. Lappu. Päästiinkö me sen siitä nyt eroon? Tässä tutkii varmaan tätä huonetta vielä lyssä.
Otetaan hetki. Nukkuu. Okei. Pästi ja rosit, joo. Jaa, hirveet. Täällä huoneessa on ilmeisesti jotain vielä. Kirjaa. Kiitos. Okei, on kauheeta. Että se rikkoi tää ovea. Ilkeä. Hän imättänyt tätä kävi. Oletko kuuro? Minä sanoin, että mene pois. Jos et sinä lähde, sinä kärsit. Tämä on varoitus, Derek. Selvä. Ui. Onks tässä lyhtyä vai? Ota se. Okei, onks tää tästä tämmöstä bugisuutta? Ei voi ottaa lyhtyä. Mä vihaan näitä klikkailutskiä. Kai toimi oikein, katsotaan avain. Pick at the cash lenderssäkki. Ihan sama kai mä pärjää ja mä avain lyhtyäkin. Periaatteessa lyhyellä teen mitään. No. Pois kallottieltä, ota se lyhty. Miks tää oikeesti me kyykkyy mistään napista? Sitä äsken, kontrollista mennä kyykky. Okei, joo. I got the lantern. Okei, pitää näihin kontrolleihin totuutella. Moi. No. Mitäs sä tästä sanot? Now I can just this key to open the castle enter the door. Mä varmaan tiedänkin, mihin se kuuluu. Varmaan tohon. Mä luulen, että se kuuluu tähän. Tää näyttää tarpeeksi linnan avaimelta. Jep. I must find another key. Tätä ovea bukaile. Mä sain se ovea. Mitä täällä? Note. Tätä Antichrist. Pää. Mitäs täällä sanotaan? Vihje. Kuuntele varovaisesti. Älä koske rikkinäisiin krakkeihin lattialla. No täten you might be so out of here. Okei, kiitos vihjeestä. Mikä vissiin saa just noita. Oi, mä varmasin. No vittu, mä kuolin. You have to carry on, I know. Tässä on tämmösiäkin. Okei, no. Kai pitää peli nyt muistaa, että mä oon tehnyt nää jutut. Jep. Sen tää onneks... No, vittuu. Onneks tää kuoleminen ei rankase, mitä tää jatkuu kumminkin aina. Noni, mene peliin. No niin, yritetään kolmas kerta toden sanoa. Tää on todella varovainen. Teksti pitäisi muuttua, kun päästi se. Okei, elikkä... Mikä tässä menee päälle? No, ei itse se kuolee yhdestä. Päästin pois, pätkäsin tossa, ettei turhaa matskua, niin piti kiammurella vain hienosti. Niin. Eteenpäin, mitäs täällä? Aha, taas tämmönen boo-kohtaus. Tulee tästä ihan hauska. Mitä? Sanity potstuja. Taas note, mitäs nytten? Ha, you made this far now. There's some important object you can proceed, Derek. Vihainen naama. Mitä mun pitäis löytää täältä? Onks jonkun... Lautasen alla avain. Niin kuin aikaisemmin, kato mä arvasin. Tää oli niin tuttu juttu. Joo, mä oon ihan varma, että mä oon nähnyt tän kentän. Let's look at the prison key, eiks tää oo se? Oh. Ei. Mä oon varmaan nähnyt, että... Mut sit on niin pitkä aika. Mä en sille tarkalleen muista, mutta niin helppo. Pitäis päästä helpolla ja mä vihaan vankiloita.